Hyvää päivää kaikille niin tänne Poriin kuin sinne kotikatsomoihin ruutujen ääreen. Tervetuloa mukaan seuraamaan keskustelua monikoru päältä kaunis, halpaa hetken hohtoa vai kestävää kimallusta. Seuraavan 45 minuutin aikana me tarjoamme kuulijoille konkreettisia neuvoja ja vinkkejä, jotta sitten ei tulisi harhaanjohdetuksi siellä koruostoksilla, on ne sitten livenä taikka verkossa. Ja totta kai myös vinkkejä, miten tunnistaa laadukkaat ja vastuullisesti valmistetut korut. Mutta samalla me tässä keskustellaan kotimaisen korualan kilpailukyvystä, halpatuontia vastaan ja miten se osaaminen täällä Suomessa saataisiin säilytettyä ja toisaalta, että miten sitten sitä asemaa voidaan vahvistaa tämän halman hinnan lumouksen keskellä. Tänään tässä keskustelussa me katsotaan korualaa erityisesti kultaseppäkulttuurin näkökulmista ja puhutaan pääasiassa jalometallikoruista. Tämän keskustelun järjestää Jewels at Berry ja Jewelry Finland ja meidän intohimonamme on edistää suomalaisen korumuotoilun arvostusta, näkyvyyttä sekä kultasepän alan kulttuuriperintöä. Meidän panelistimme ovat tänään täältä lähimmästä alkaen Juuso Paulasuo, hän on maksamisen ja verkkokaupan asiantuntija ja maksamisen palveluiden kehityspäällikkö SAK:lla. Seuraavaksi meillä löytyy Mari Syreen, hän on korumuotoilija, vuoden koru 2025 kilpailun voittaja. Seuraavana meillä istuu Pirjo Säle, joka on ylitarkastaja turvallisuus- ja kemikaalivirastosta, ja siellä reunimmaisena Emilia Hodge, joka on VP Brand Advisory and Legal Berggren Oy:llä. Ja minun nimeni on Johanna Lundaan, olen Jewels at Berryn perustaja ja toimin tänään tämän keskustelun moderaattorina. Siirrytään hieman puhujien esittelyyn, että me tiedetään, että ketä meillä täällä tänään on paikalla ja minkä alan asiantuntijoita. Aloitetaan Marista. Mari, sinulla on pitkä kokemus korujen tekijänä, mutta myös täällä Porissa paikallisen kivijalkamyymälän pitäjänä. Kerropa sitä hieman, että miten kuvailisit kuluttajien tietoisuutta ja ymmärrystä eri korumateriaaleista ja erityisesti jalometalleista? No se jakaantuu ehkä aika selkeästi kahteen osaan. Että toisessa päässä on ne, jotka tietää suurin piirtein leimat kaikki, osaa katsoa pitoisuudet ja on hyvin tarkkoja siitä, tietää timanttien karaatit ja näin. Ja sitten on se toinen ääripää, missä on ihmiset, joille kaikki kullanvärinen on kultaa ja hopeenvärinen hopeeta. Ja siihen väliin mahtuu sitten aika paljon monta muutakin. Tästä kuullaan varmasti tänään vielä lisää. Entäpä sitten Pirjo, siellä turvallisuus- ja kemikaalivirastossa vastuullesi kuuluu jalometallituotteiden lisäksi myös asustekorujen valvonta. Voiko kuluttaja luottaa siihen, että Suomessa myytävät korut ovat turvallisia? No pääsääntöisesti voi luottaa, mutta ei siitä mitään takeita voi antaa. Että ikävän paljon varsinkin asustekoruissa on myös vaarallisia aineita. Ja kyllä kuluttajan pitää olla hereillä silloin, kun lähtee tekemään ostoksia. Että ainakaan pari viinilasilla sen jälkeen ei kannata lähteä verkkoon klikkailemaan. Loistavaa, eli vastuuta ei voi sinänsä ulkoistaa. Emilia, olet päässyt seuraamaan Muotioikeuden yhdistyksen hallituksen jäsenenä suomalaista muotialaa, ja koruthan ovat osa muotia. Mutta minkälaisia haasteita oman työsi näkökulmasta halpatuonti aiheuttaa kotimaiselle muoti- ja tekstiiliteollisuudelle? Joo, toki me koko ajan seuraamme tätä lainsäädännön kehitystä ja avustamme yrityksiä erilaisissa toimenpiteissä, millä he ottavat nämä lakiin perustuvat velvoitteet huomioon omassa toiminnassaan, ja sitten olemme mukana näissä valvontamenettelyissä ja oikeudenkäynnissä markkinaoikeudessa, niin nämä kaikki asiat on näille toimijoille myös investointeja. Eli sitten on selvää, kun markkinoille tulee toimijoita, jotka sitten eivät näistä velvoitteista välttämättä niin huolellisesti huolehdi, niin se sitten nähdään tämmöisenä kilpailua vääristävänä tekijänä ja totta kai sitten vaikuttaa myös kuluttajien luottamukseen. Hyviä huomioita. Juuso, olet puolestaan erikoistunut valeverkkokauppoihin ja juuri viime viikolla itse asiassa Helsingin Sanomithan uutisoi siitä, että oli tällainen käsityöläisyritys kotimainen,
joka oli joutunut ongelmiin siitä syystä, että heitä oli luultu valeverkkokaupaksi. Minkälainen vaikutus valeverkkokaupoilla on ylipäätänsä kotimaiseen osaamiseen tai yrittäjyyteen, työlle? No, kuten tuossa viime viikon esimerkiksi hyvin nähtiin, niin tämä kostautuu aika pahasti, tämä valeverkkokauppojen viheliäinen ilmiö. Se rapauttaa luottamusta. Me ollaan aika ikävässä tilanteessa, meillä on jatkuvasti viikoittain saadaan lukea erilaisista tietojen kalasteluista, huijauksista, verkkoavustajista, petoksista. Ja on aika ikävää, että me pikkuhiljaa ollaan siinä tilanteessa, että kun kuluttaja menee verkkokauppaan asiakkaana, hän ei välttämättä voikaan luottaa siihen, että onko tämä verkkokauppa oikea. Näin ei missään nimessä pitäisi olla. Tässä luottamus tuli jo moneen kertaan esille ja katsotaan, mihin tämäkin keskustelu siitä syntyy, mutta nyt me ollaan päästy hieman kurkistamaan siihen maailmaan, missä kukin teistä työnsä tekee ja olette asiantuntijoita. Siirrytään keskustelemaan ensimmäisenä kuluttajakäyttäytymisen ristiriidasta. Osana kotimaisten korujen vallankumoushanketta me toteutettiin taloustutkimuksella kuluttajatutkimus koruihin liittyen. Ja tämän tutkimuksen mukaan suomalainen käyttää keskimäärin 178 € vuodessa koruihin ja ostaa 3 korua. No niin, Mari, miltä tämä nyt oikein kuulostaa oman arviosi mukaan? Päätyykö sinne ostoskoriin nyt sitten tällöin halpaa hetken hohtoa vai kestävää kimallusta? No kyllä tämä aika pieneltä tämä rahasumma vaikuttaa, että jos mennään johonkin Keski-Eurooppaan, niin en tiedä, onko tutkimuksia tehty, varmasti on jossain tehty, että se on varmasti moninkertainen se summa, mikä siellä koruihin laitetaan. Ja ihminen vastaa varmaan näihin kysymyksiin semmoisena niin kuin ideaalina versiona itsestään, että siinä rastitaan sitä vastuullisuutta ja ekologisuutta ja kotimaisuutta, mutta sitten kun tulee se ostopäätöksen hetki, niin se ei sitten välttämättä ihan pidäkään paikkaansa. No jos nyt pitäisi sitten tälleen ikävästi todeta, että miten olet itse kokenut, niin mikä se syy on sitten, että ennemmin ehkäpä se halpa asustekoru päätyy sinne ylle juhliin kuin että ostettaisiin se kotimainen koru? No on se varmaan ihan kustannuskysymyskin, siis siihen uskon kyllä, ja varmaan ehkä markkinointikysymyskin, että mä uskon, että me koruntekijät ei olla ehkä ihan saatu vielä semmoista jalansijaa Suomessa, mikä pitäisi olla. Et raha tietysti ratkaisee ja ymmärrän sen ihan hyvin, mutta voi myös miettiä sitä, että kannattaisiko säästää sitten vähän pidempään ja panostaa sitten semmoiseen koruun, mikä tuottaa iloa ehkä monta vuotta eteenpäin. Mainitsikin Mari tuossa, että kuluttajat ehkäpä hieman näissä kyselyissä vastaa sellaisen ideaalipersonan kautta. No, samaisessa tutkimuksessa tuli esiin, että 82% vastaajista pyrkii ostamaan tuotteita, jotka ovat pitkäikäisiä. Ja toisaalta, että tärkeimmät ostopäätökseen vaikuttavat tekijät ovat turvallinen, kestävä materiaali ja laatu. Kuitenkin tässä kuluttajien ostokäyttäytymisessä näyttää olevan jonkinlainen ristiriita näiden tuloksien kanssa. Pirjo, miten itse koet, mitä nämä tulokset sinulle kertovat? No näin sinänsä yllätä kauheasti, että kuluttajahan ei ole kovin rationaalinen olento, vaan jos on esimerkiksi vihkisormusta ostamassa, niin silloin mietitään tarkkaan, että se kestää pitkään, se on laadukas, kaunis ja turvallinen käytössä. Mutta sitten taas toisena päivänä pitää saada johonkin asukokonaisuuteen sopiva koru, ja silloin ei tule mielenkään ne tekijät, että vaadittaisiin jotain laatua sieltä korulta, että kunhan se kestää sen yhden illan, niin se on riittävä. No mites Juuso, itse näet isojen halpakauppatoimijoiden vaikuttavan kuluttajien valintoihin? No näkyvyys ohjaa aika paljon meidän kuluttajien valintoja. Ajatellaan ihan päivittäistä tilannetta, että sä avaat verkkoselaimen ja käyt selaamaan nettiä ja ylipäätään. Minkälaisia mainoksia sä näet? Sä näet todennäköisemmin isojen kansainvälisten toimijoiden mainontaa, markkinointia, sen sijaan, että sä näkisit pienten paikallisten toimijoiden markkinointia. Rahalla saa ja hevosella pääsee myös tuolla digitaalisessa maailmassa. Ja hyvänä esimerkkinä kiinalainen kauppapaikka Temu
joka on varmaan kaikille tuttu. En ole henkilökohtaisesti ikinä vieraillut Temun sivustolla, en ikinä, mutta kyllä vaan niin kuin se näkyvyys, mitä mullekin niin kuin tulee kuluttajana sieltä heidän suunnasta, niin on aika kova. Veikkaan, että ennemmin tai myöhemmin niin kyllä päädyn klikkaamaan itteni sinne heidänkin alustalle. Niin, kiusaus tulee liian suureksi. Mari, mainitsitkin tässä, että ei olla oikein ehkä päästy vielä sinne yleistön tietoisuuteen, taikka sitten se markkinointi jollain tavalla uupuu, niin ei se taida ainakaan nyt helpottaa, kun meillä Kiinassa on isoja jättejä kilpailemassa samoilla näennäisillä korumarkkinoilla, vaikka tuotteet ovatkin erilaisia. Mitä mieltä tästä olet? Joo, ei todellakaan, että kyllä siinä on vaikea kilpailla ja itsekin siis somesta huomaa, että sinne tulee sponsoroituja mainoksia ja isoja firmojen mainoksia, että kyllä siinä on hirveän vaikea meidän pienten toimijoiden sitten yrittää pärjätä. No hintatietoisiahan me kuluttajat kyllä ollaan ja hinta ohjaa näitä meidän valintoja aika usein. Emilia, jos sitten mietitään ihan lainsäädännön näkökulmasta, kerran se hinta on niin merkittävä asia kuluttajille ylipäätänsä, niin miten lainsäädäntö liittyy tähän hintaan? Onko esimerkiksi tähän hintamarkkinointiin tehty jonkinnäköisiä sääntöjä tai ohjeita, jotta sitten saataisiin isoimpia kikkailuja poistettua markkinoilta? No kyllä itse asiassa on. Että meillä on hyvin paljonkin lainsäädäntö ohjaa tätä hintamarkkinointia ja Suomessa valvova viranomainenkin on antanut ihan ohjeistusta ja valvoo näitä hintailmauksia, että esimerkiksi sellaiset tuotteet, jotka on jatkuvasti peräkkäisissä kampanjoissa, joita ei sitten juuri koskaan edes myydä sillä kalliimmalla hinnalla, niin tämmöinenkin markkinointi voidaan sitten katsoa kokonaisuudessaan harhaanjohtavaksi ja sitten lainsäädännön vastaiseksi. Toinen lainsäädännöllinen parannus, mikä tässä viime aikoina tuli vertailuhintojen esittämiseen, niin liittyy tähän tämmöiseen 30 päivän edeltävän hinnan ilmoitukseen, mikä täytyy siinä sitten vertailuhinnan yhteydessä myös ilmoittaa. Eli tällä sitten pyritään vaikuttamaan tämmöisen näennäisesti todella merkittäväksi saatuihin niin kuin hinnan alennukseltaan merkittäväksi saatuihin alennuskampanjoihin. Yksi kans tämmöinen vähän vaarallinen markkinointitapa, mikä tässä itse asiassa puheessakin tuli äsken esiin, niin on nimenomaan tämmöiset käytänteet, millä pyritään painostamaan sitä kuluttajaa tämmöisen todella nopean ostopäätöksen tekemiseen. Eli siinä voi sitten verkkokaupassa näkyä joku tämmöinen minuuttilaskuri, jonka aikana sitten joku vaikka merkittävä tarjous on voimassa ja sitten sitä kautta saadaan se klikkaus sinne ostokoriin. Eli kaikki tämmöiset käytänteet, niin näitä sitten arvioidaan tämän meidän lainsäädännön näkökulmasta. Ja varmasti nyt kun nämä ääneen tässä sanot, niin kaikki meistä rupeaa miettimään, että ollaan ihan varmasti törmätty jossain verkkokaupassa siihen, että ollaan löydetty se houkutteleva tuote ja sitten siellä lukee, että tarjousta enää jäljellä 4 tuntia ja osta tällä hinnalla ja sitten mennään 2 viikon päästä uudestaan sinne verkkokauppaan, niin siellä on jälleen kerran tämä 4 tunnin tarjous sitten luvassa. Mutta minkä takia sitten se vastuullisuus oikein siellä ostopäätössä tuntuu olevan sitä pelkkää puhetta ja se halpatuotanto meillä oikein jyrää. Kyllähän se nyt se mielikuva tässä alkaa syntyä, että se vastuullisuus on hieman ehkä nyt näitä kauniita sanoja ja puheita kuluttajien ostopäätöksissä. Mari, avaatko käytännössä, että mitä siinä sun arjen työssä, kun teet korjaat koruja, mitä se vastuullisuus siinä tarkoittaa sulle? No se tarkoittaa tietysti sitä, että ne materiaalit ja korun osat ja muut, mitä mä tilaan, niin mä tilaan semmoisilta toimittajilta, joilla on vuosien kokemusalalla, jotka on itsessään vastuullisia, joiden verkkosivulta löytyy heidän vastuullisuuslausekkeet esimerkiksi tämä, mistä mä raaka-aineen tilaan, niin sehän on nyt 100% se kulta ja hopea kierrätettyä, mitä monikaan ei varmaan tiedä. Ja omassa työssä myöskin tietysti kierrättäminen on hyvin helppoa, koska kaikki ne kultapurut ja hopeapurut ja mitä siitä jää jäljelle, niin ne pystytään sitten hyödyntämään ja kierrättämään eteenpäin. Ja tietysti sitten se vastuullisuus tarkoittaa myös sitä, että kun sen tuotteen tekee, niin
se olisi sekä laadullisesti kestävä että myös muotoilullisesti, että sen elinkaari olisi mahdollisimman pitkä. Ja sitten kun sen elinkaari jossain kohtaa päättyy, niin materiaalit pystytään kierrättämään. No, tässä ehkä hieman jo sivutaankin varmaan jollain tavalla näitä suuria vastuullisuustrendejä. Mites tuut hieman isommasta mittakaavasta, Juuso, et ole ihan täällä yksinyrittäjien maailmassa, mitä suurin osa suomalaista koruntekijöistä. Mikä yleisesti kaupan alalla nyt on se suurin vastuullisuuden trendi? Mistä nyt puhutaan? Mistä nyt tehdään asioita? Joo, vastuullisuus näkyy hyvin laajalti monella tapaa nykypäivänä ja lähtien jo yritysten niin näistä ESG-vastuullisuusvelvollisuuksista ja ESG-politiikoista, mutta tämmöinen iso megatrendi, mikä selvästi näkyy maailmalla ja myös täällä Suomessa, myös meillä S-ryhmässä, on kiertotalous. Eli kuten tuossa mainitsit tuli aika luonteva aasinsilta tähän, eli nämä niin materiaalit, mitä kierrätetään, yhtenä käytännön esimerkkinä, mitä tällä hetkellä Suomessa tehdään, niin tehdään yhteistyötä tuon Emmyn Clothingin kanssa, eli meillä on esimerkiksi Sokoksen tavarataloissa on Emmyn pisteet, mihin voit tuoda myyntiin ja voit noutaa näitä Emmyn vaatteita. Eli tämä kiertotalous ylipäätään, se näkyy materiaalivirroissa, se näkyy kulutusvalinnoissa, se näkyy kaikkialla. Ja just tuossa olikohan tuossa joulun tienoilla toi Tori.fi oli tehnyt todella hyvän kattavan kyselyn, että miten kiertotalouteen suhtaudutaan, niin kysyttiin joululahjoista. Niin valtaosa kuluttajista haluaa kierrätetyn joululahjan, mutta sitten kun kysyttiin, että kuinka moni kuluttaja on valmis ostamaan toiselle, niin ei kovin moni. Ei häpeillä, ei. Kierrättäminen on ihan ok. Palataan hei Mari vielä nyt, kun tämä kiertotalous tässä tuli esiin, niin tähän siis itse niin kuin tekemisprosessiin ja materiaaliprosessiin siis. Mä olen ymmärtänyt, että tämä kultasepän alahan nyt on ollut kiertotaloutta jo joskus, kun ollaan oltu ties kuinka monta 100 vuotta sitten, ennen kuin koko sana on edes keksittykään, niin siis mitä? Kaikki materiaaliko lähtee kiertoon, ja siis kaikkiko nyt on yleensä kierrätettyä materiaalia? Kyllä, tällä hetkellä kaikki jalometallit on 100% voi sanoa, toki siis nyt niitä puruja, mitkä nyt pierii jonnekin kaapin alle, mitä ei saa noukittua sieltä, mutta muuten kyllä kaikki otetaan talteen ja sitten mä lähetän ne tonne tehtaalle analysoitavaksi ja sieltä kerrotaan sen puhtaan alkuaineen eli hopean tai kullan määrä ja sitten se seostetaan uudelleen ja mä voin tilata sieltä sitten levynä tai lankana sitä hopeaa tai kultaa. Tämä on varmaan kuluttajillekin ihan mielenkiintoinen tieto. Harva varmaan on ajatellut, että suomalainen kultaseppä tai hopeaseppä tehdään ne hopeasta tai kullasta ne korut, niin se materiaali olisi 100% kierrätettyä. Että ei se ehkä tulekaan sieltä Siperian suurilta avolouhoksilta ja eikä tarvitse nyt tällä tavoin sitten tuntea sitä huonoa omaa tuntoa. Mutta Pirjo, siis kiertotaloushan ei ole ihan niin kuin kaikessa näkökulmassa hyvä liittyen tähän koruihin ja materiaaliturvallisuuteen. Avaatko sä tätä asiaa vähän enemmän, kun kerroit, että tämä oli aika mielenkiintoinen näkökulma? Joo, jalometallituotteissahan se ei ole minkäänlainen ongelma se kierrätys, mutta korun tekijät on äärimmäisen luovia ihmisiä. Koruja tehdään ihan mistä materiaalista tahansa. Siellä voi olla autonrenkaita, polkupyörän ketjuja, VHS-kasetteja, tekstiileistä tehdään koruja. Ja kyllähän niistä saa kauniita koruja tehtyä, mutta siinä vaiheessa, kun se käyttötarkoitus vaihdetaan, niin silloin valmistajalla on vastuu, että selvittää, että siellä ei ole mitään vaarallisia aineita. Siellä saattaa olla jossain kaapeleissa lyijyllisiä juotteita ja tekstiileissä atsovärejä ja kadmiumia metalleissa tai lyijyä, nikkeliä voi liueta. Että se on silloin valmistajan selvitettävä kaikki, että soveltuuko se myös tähän uuteen käyttöön, vaikka polkupyörään ne ketjut sopii ihan sellaisenaan hyvin.
Toi on kyllä hyvä pointti. Eli kiertotalous hyvä juttu, mutta välillä täytyy vähän miettiä sitten pidemmällekin kuin tämä pelkkä kaunis ajatus mielessä, että kierrätetäänpä tämä materiaali, että onko se oikeasti siihen käyttötarkoitukseen sopiva. Meillä on siis, Mari, varmasti nyt alan toimijoilla iso vastuu tässä, että lähdetään viestiin vähän paremmin tästä vastuullisuudesta, ja itse asiassa me ollaan tehty kyselytutkimus alan toimijoille, ja tässä kotimaisten korualan ammattilaisten barometrissa, niin nämä toimijat pitivätkin toiseksi tärkeimpänä toimenpiteenä sitä, että nyt sitten vastuullisuutta paremmin tuotaisiin esiin ja sillä tavalla voitaisiin tätä elinvoimaistamista ja kehittämistä alalle tehdä. Mutta nyt sitten, Emilia, kun alalla on vahva hinku siihen ja kotimaiset koruntekijät, että nyt lähdetään sitä vastuullisuutta tuomaan esiin, niin kuitenkin muutama ehkä semmoinen ohjenuora olisi tarpeen, koska kyllähän nyt tässä vastuullisuuden trendissä viherpesu ja kaiken näköiset muutkin ehkä hieman hämärät markkinointiväittämät on tullut yleiseksi, niin miten sä nyt ohjaisit suomalaisia koruntekijät? Mitä sitten, kun me nyt halutaan viestiä, että ollaan vastuullisia, niin ollaanko me niin kuin menossa ojaan? Mikä meillä on nyt semmoinen ohjenuora, että me päästään tästä niin kuin sitten tyylikkäästi myös lainsäädännön näkökulmasta eteenpäin? Kyllä, että voisi sanoa, että harkitusti ja hyvin mietitysti ja perustellen. Että EU:ssahan tämä pitkään poliittinen tavoite on päästä eroon tästä viherpesusta ollut, ja se heijastuu myös sitten lainsäädäntöön ja totta kai valvovaan viranomaiseen ja heidän antamaan ohjeistukseen, ja sitä kautta sitten tulee huomioon otettavaksi alan toimijoille, että ohjeistuksena juuri se, että ehkä kannattaa välttää sellaisia liian laajoja väittämiä, joita ei voi helposti perustella, ja sitten keskittyy niihin, jotka pitävät paikkansa ja jotka pystyy sitten toteen näyttämään myös myöhemmin. Ja vinkkinä myös sit sellainenkin, että tämmöisiä niin kuin itse kehitettyjä tämmöisiä niin kuin ympäristömerkin tyylisiä merkkejä ei välttämättä kannata kehittää, että sitten pysyy ihan niissä virallisissa ympäristömerkeissä, että esimerkiksi tässä Joutsen merkissä, niin niihin sitten kuluttajatkin voivat luottaa. No niin, me otetaan, Mari, heti tämä nyt onkeemme, että lähdetään nyt oikealla jalalla sitten tästä markkinoinnissa vastuullisuudesta kertomaan, mutta siitä onkin hyvä aasinsilta tähän kuluttajien harhaanjohtamiseen, koska siellähän näitä materiaalia, alkuperäväittämiä ja muka suomalaisia verkkokauppoja kyllä löytyy. Pirjo, mitkä on ehkä tämmöisiä niin kuin yleisimpiä materiaaleihin liittymiä väittämiä koruissa, jotka eivät ole todenmukaisia? No, ainakin nikkelitön väittämä on sellainen, joka saattaa tarkoittaa vain sitä, että tuotteesta ei liukene nikkeliä, mutta silloinhan sitä tuotetta ei voi sanoa nikkelittömäksi, jos siellä sitä nikkeliä on, koska allergiset henkilöt voi saada pienestäkin määrästä sitten oireita, että se pitää olla tarkasti kerrottu. Ja sitten myös on paljon sellaisia, että korujen tuotelapussa lukee vaikkapa hopea tai silver, mutta ei mitään selitystä, että mitä se tarkoittaa. Ja välttämättä aina myyjätkään ei tiedä, että onko kyse materiaalista vai väristä. Ja nimenomaan hopeen kohdalla sitä on hinnastakaan vaikea sanoa, että mistä on kyse. Niin tämmöisiä tulee aika usein vastaan kyllä. Ja suoranaisestihan siis kaikki tämmöinen markkinointi ei välttämättä ole tahallista huijaamista, se voi olla myös tietoisuuden puutetta. Minkälaisissa tilanteissa sitten Suomessa just olet törmännyt tämän kaltaisiin tilanteisiin, missä esimerkiksi nyt sitä kullanväristä korua onkin myyty kultaisena? No, aika usein tällaisia on silloin, kun liikkeen päätuoteala on joku muu kuin korut. Et siellä on lisäksi joku koruständi, saattaa olla vaikka ravintolassa tai vaateliikkeessä, lahjatavarakaupassa on yksi koruständi ja silloin ei ole välttämättä huomioitu niitä kaikkia korujen vaatimuksia. Ja varsinkaan kun ei myydä jalometallikoruja, niin ei ole ymmärretty, että sieltä jalometallituotelaistakin tulee vaatimuksia. Eli niitä
hopea- tai kultasanaa ei siellä pidä käyttää, ellei kerro suoraan, että se on väri, mistä puhutaan. Tämä on ainakin sellainen asia, mihin tuolla verkkokaupoissakin törmää aika usein, mutta mitäs Mari, olet mieltä? Tuntuu, että koruntekijöitä syntyy kuin sieniä sateella, ei välttämättä jalometallikorun tekijöitä. Oletko törmännyt johonkin vähän räikeisiin esimerkkeihin omassa työssäsi tähän liittyen? No joo, joku aika sitten tuli vastaan tämmöinen kotimainen suomalainen verkkokauppa, ja toki siis yrittäjä varmasti onkin suomalainen, myi tämmöisiä viikinkikoruja, ja oli hienot kuvat. Joku siinä asiassa sitten vähän rupesi niinku mietityttämään, ja laitoin Googlen käänteiseen kuvahakuun, ja siellähän ensimmäisenä sitten tuli Temu. Eli vaikka tämä verkkokauppa on ihan kotimainen, niin kaikki ne, mitä siellä myydään, on kuitenkin sitä kiinalaista. Eihän missään kohtaa väitettykään siinä, että ne tuotteet olisi kotimaisia. Puhuttiin vaan, että verkkokauppa on kotimainen. Niin, nämä on näitä mielikuvien luomista, ja itse asiassa näihin me päästään nyt seuraavaksi kyllä Juuson kanssa sit vähän paneutuun tarkemminkin. Siis näitä hämäriä materiaaliväittämiä koruihin liittyen. Tuntuu, että niitä verkkokaupoissa on yhä useammin ja entistä enemmän nimenomaan, kun me puhutaan tämmöisistä asustekoruista. Ja totta kai näitä koruostoksia tehdään verkossakin. Ja tietenkin tämä verkkokauppojen lokalisointi hieman on haastavaa, koska on suomenkielisiä verkkokauppoja, saadaan ajatella, että ne on suomalaisia, mutta eihän toki tämä ei ole sinänsä vielä rikollista, mutta kyllähän siellä verkossa nyt aika varuillaan saa olla, niin kerrotko Juuso, mikä tämä tämmöinen valeverkkokauppa on ja millä tavoin sitten näissä sitä kuluttajaa reppanaa yritetään huijata? Joo, karkeasti voidaan jakaa tämmöiset valeverkkokaupat kahteen eri tyyppiin. Ensimmäinen on semmoinen, missä keskitytään puhtaasti kalastelemaan kuluttajien maksukorttitietoja. Nämä on yleensä sellaisia, jotka tekeytyy tunnetuiksi kansainvälisiksi brändeiksi, löytyy vaikka Niken tai Adidaksen nimissä. Mutta sitten tämä viheliäisempi ongelma, jonka äärellä me tänään täällä ollaan, on tällaiset valeverkkokaupat, jotka kyllä toimittaa ne tuotteet, ne ei vie sun maksukorttitietoja, vaan ne käyttää ihan aitoja oikeita maksupalveluita. Mutta se, mitä siellä taustalla on nimenomaan tätä, että ne tekeytyy näennäisesti kotimaisiksi yrityksiksi. Voidaan kertoa jotain hienoa tarinaakin oikein, että miten ollaan tästä ja tästä kaupungista kivijalkaliike ja ollaan näin monennessa polvessa yrittäjiä. Mutta sitten kun aletaan katsomaan, että mitä sieltä taustalta löytyy, niin siellä on peiteyrityksiä ja kaikkea muuta kuin suomalaisuutta. Ne tuotteet ei ole mitään kotimaista, vaan ne on nimenomaan tätä, että kun sä alat hakemaan, vaikka käänteisellä kuvahaulla, niin näitä kaikkia tuotteita löytyy näistä kiinalaisista kauppapaikoista muutamalla eurolla. Mutta se, mihin tämä huijaus pohjautuu näissä valeverkkokaupoissa, on itse asiassa se, että niitä myydään näennäisesti halvalla hinnalla, just vaikka koruja myydään 30, no jos sä väität, että OVH on 130, mutta kun sä saat sen saman sieltä Temusta 3 eurolla. Mitä tuohon lokalisointiin tulee, niin muistuu hyvä esimerkki mieleen tuosta parin vuoden takaa. Löysin tällaisen niin kuin korukaupan, joka oli näennäisesti suomalainen, mutta siellä oli näitä erilaisia varoitusmerkkejä, jotka kertovat, että kyseessä on huijaus. Sitten aloin vähän kaivelemaan enemmän, niin löysinkin, että itse asiassa tämä sama kauppa oli tehty kaikkiin Pohjoismaihin, eli kohdennettiin sitä samaa huijausta kaikkiin Pohjoismaihin. Että ei ole missään nimessä ilmiö, mikä koskettaa vaan ja ainoastaan suomalaisia kuluttajia, vaan tässä on kyse ihan kansainvälisestä rikollisuudesta ja kansainvälisestä ilmiöstä. No, mites nyt sitten, uskalletaanko me sinne verkkoon edes mennäkään ostoksille? Toivon mukaan, mutta hei, annas Juuso nyt vinkit. Mistä me nyt sitten tämä valeverkkokauppa tunnistetaan? No vielä tuossa vuosi pari sitten olisin ensimmäisenä sanonut, että kiinnittäkää huomiota suomen kieleen, mutta se ei pidä enää paikkaansa. Eli tekoäly on tänäänkin ollut täällä Suomi-areenassa vahvasti esillä ja tekoälytyökalujen myötä niin kieliasu on parantunut näillä huijaussivustoilla, mutta pari semmoista vinkkiä
mihin kannattaa aina kiinnittää huomiota, on se, että jos verkkokaupassa on näitä tarjous päättyy 5 minuutin päästä, just näitä laskureita koko ajan, sitten kannattaa aina käydä katsomassa tietosuojaseloste. Niin kun oikeista verkkokaupoista täytyy aina löytyä tietosuojaselosteesta niin kun kattavat kuvaukset ja oikeat yhteystiedot, yrityksen nimi, Y-tunnus, näin päin pois. Mutta näissä valeverkkokaupoissa niin siellä tämmöisiä ei yleensä ole, tai sitten ne on kopioitu jostain muualta. Ja yksi hyvä vinkki on kiinnittää huomiota tuotteiden saatavuuteen. Mä lupaan ja takaan, että yksikään oikea verkkokauppa ei ole sellainen, että sieltä löytyy kaikkia tuotteita aina saatavilla, kaikissa koossa, kaikissa väreissä. Mutta näissä valeverkkokaupoissa niin siellä on, koska niiden tarkoituksena on vaan saada sun rahat pois. Eli tämmöisiä vinkkejä. Nämä on varmasti nyt hyvä pistää mieleen, että tarkkana saa olla, kun ollaan siellä verkossa ostoksilla, mutta mitäs Emilia, nyt jos sitten on käynyt niin, että on tullut harhaan johdetuksi, tuote ei ole ollutkaan ihan sitä, mitä on olettanut tai pitänyt olla, on se sitten ostettu kasvotusten tai myymälästä tai sitten siellä verkossa, niin mitäs se kuluttaja voi siinä tapauksessa tehdä? No kuluttajan suojaa tietenkin Suomessa ja ihan EU-tasollakin aika hyvä kuluttajan suojaa lainsäädäntö. Eli siinä mielessä, kun kuluttaja tekee sen ostoksen elinkeinon harjoittajalta, joka on tämmöinen hyvämaineinen ja tunnollinen, niin silloin hän pystyy kyllä aina virhetilanteessa kääntymään sen elinkeinonharjoittajan puoleen. Mutta niin kuin tässä tuli esille, niin markkinoilla on useanlaisia toimijoita, eli silloin kun kyseessä on sellainen taho, joka ei siitä omasta toiminnastaan ota sitä vastuuta ja viime kädessä ne toimenpiteet on aika tehottomia, kun siihen oikeuteen sitten ei pääse tosiasiassa käsiksi, eli esimerkiksi saada rahoja palautettua, niin se voi olla hyvin vaikeaa. Että kyllä siinä niin kuin kuluttaja saa olla tosiaan tarkkana, että kuka se myyjä tosiasiassa on ja sitten sitä kautta pohtia sitä ostopäätöstä, että mistä hän sen uskaltaa tehdä. Että joskus se voi tosiaan olla aika haastavaakin. Mites sitten, täällä mainittiinkin jo nämä leimat, jotka kertoo nyt sitten jalometallialalla hieman, että mikä se materiaali, tai ei hieman, vaan kertookin täysin mikä on materiaalipitoisuus. Pitääkö kuluttajan tietää, Emilia, ne leimat? Pitääkö meidän olla nyt näin sivistyneitä, että me tiedetään ne leimat, kun me lähdetään sinne ostoksille? No kyllähän siinä sitä kaupan tekotilannetta ja kuluttajalle annettavia tietoja aina arvioidaan kokonaisuutena. Et kyllä sitten kaikki tämmöiset eri aloja koskevat merkintäkäytännöt on synnytetty nimenomaan sitä varten, että niiden perusteella sitten tämmöisiä tiettyjä havaintoja niistä ostettavissa tuotteista voi sitten lähtökohtaisesti tehdä. Mutta kyllä siinä on ihan kaikilla tiedoilla, mitä siinä kaupan tekotilanteessa annetaan ja ihan markkinoinnissakin ylipäätään, niin kaikilla niillä on merkitystä, eli millä tavoin sitä kuluttajaa sitten jotenkin ohjataan siihen kaupanteko-päätöksen tekemiseen, niin kyllä niin kuin kaikki tavallaan tavaraa koskevat tiedot kannattaa huolellisesti säilyttää. Ja varsinkin kun on sitten kyse tämmöisestä huomattavasti kalliimmasta ostoksesta, mikä ehkä tehdään jopa kerran elämässä vain, niin ehkä siinä kohtaa sitten kaikkien tietojen huolellinen säilyttäminen. No, meidän kuluttajatutkimuksessa tuli esiin se, että itse asiassa vain 1/3 kertoo, että yleensä tarkastaa korujen valmistusmaan ennen ostopäätöstä. Pirjo, onko korujen alkuperällä nyt oikeasti väliä taikka sillä maalla? No, en osaa tarkasti sanoa, että minkälaista laatua mistäkin maasta tulee, mutta kotimainen jalometallilainsäädäntö on ihan kansallista lainsäädäntöä. Että jos haluaa jalometallituotteen, mikä täyttää Suomen lainsäädännön vaatimukset, niin silloin se pitää ostaa Suomesta. Et muissa maissa on oma lainsäädäntönsä jalometallituotteille ja he noudattaa sitten sitä lainsäädäntöä, että
kuluttaja, joka sen ostopäätöksen tekee, niin valitsee, että mistä haluaa sen tuotteen sitten ostaa. Mutta kyllä monenlaista tulee vastaan tuolla, kun näitä koruja tutkii, niin mutta ei sieltä joku tietty maa, ainakaan Euroopan maista ei nouse esiin. Sitten kolmannet maat on asia erikseen, että sieltä tulee enemmän vaatimusten vastaisia tuotteita. Ja siellähän nimenomaan nämä meidän halpakauppajätit toimivat ja myöskin suurin osa, niin kuin todettiin, tätä materiaalia, mikä sitten tulee sinne valeverkkokauppoihin. Lähdetään vähän tiivistämään nyt sitä, että no miten sitten se kotimainen koru voi voittaa sen halvan hinnan lumouksen, millä keinoin me lähdetään liikenteeseen. Kysyn teiltä nyt arvon panelistit napakat vastaukset. Miten se kotimainen jalometallikoru voi voittaa se halvan hinnan lumoukseen ja aloitetaanko me vaikka Juusosta? Tuodaan rohkeasti niitä tarinoita, niitä arvoja esille. Palaan ehkä noihin valeverkkokauppoihin. He väittävät olevansa suomalaisia käsityöläisiä. No, sille on joku syy, miksi he tämmöistä väittävät vilpillisesti. Ehkä siksi, että kuitenkin sillä kotimaisella käsityöllä on hyvä maine. Ja mä ehkä painottaisin yhteistyön perään. Me ollaan puhuttu paljon verkkokaupasta, mutta ei saa kivijalkaakaan unohtaa, että kaikki tämmöiset uudenlaiset konseptit, myymäläkonseptit ja yhteistyön tekeminen ylipäätään niin alan toimijoiden kesken, niin varmasti pystytään hyvään. Toi oli Juuso hyvä pointti, koska itse asiassa nyt kun on tälle Kultasepän alalle tehty tätä kasvun tiekarttaa, niin siellä ihan ensimmäisenä toimenpiteenä oli tämä yhteistyö, ja ikään kuin siitä lähtee nyt sitten kaikki toimenpiteet kasvamaan ja rönsyämään. Mitäs Emilia, mikä voisi olla se tekijä, millä se halvan hinnan lumous nyt sitten voitetaan kotimaisen tuotteen voimin? No ainakin tulee ihan työni puolesta mieleen, että nämä luotettavat toimijat kyllä panostaa tosi paljon esimerkiksi erilaisiin brändielementtien suojauksiin, eli tämmöisiä ihan juridisia suojaustoimiakin hyödyntämällä, niin voidaan esimerkiksi saada näitä valeverkkokauppoja alas. Siihenkin on keinoja, miten niihin voidaan puuttua, ja sitten näillä verkon markkinapaikoilla niin puuttuu tämmöisiin sitten oikeuksia loukkaaviin tuotteisiin sekä sitten ihan tullivalvonnassa hyödyntää näitä suojauksia. Niin semmoisin toimenpitein, koska kuitenkin sit myös se kuluttajien luottamus yhdistyy aika hyvin näihin vahvoihin brändeihin, ja sitten kun näitä aktiivisia toimenpiteitä tehdään, niin toivottavasti sitten saadaan sinne semmoinen signaali, että nämä toimijat tulevat puuttumaan tällaisiin ongelmallisiin menettelyihin. Niin. Vahvoilla brändeillä eteenpäin. Mitäs Pirjo? No, Suomessa jalometallialalla on hyvin korkea laatu ja osaaminen ainakin tähän päivään asti ollut, ja toivon, että se jatkuu edelleenkin, että koulutuksesta pidetään huolta ja näihin vastuuasioihin kiinnitetään huomiota. Samaa toivon myös muiden korujen valmistajille. Isot brändit kyllä tuntee lainsäädännön hyvinkin tarkasti, mutta pienemmillä koruyrittäjillä on vielä siinä petraamisen paikka. No Mari, mikä on sun näkemys siitä, että mitkä ne kotimaisen korun kilpailuvaltit ovat? Niin, ehkä tämä yhteistyö varmaan on se, millä nyt saadaan tätä asiaa eteenpäin. Että muutama viikko sitten avattiin se Jewelry Finland-sivusto, ja itse vaikka paljon alaa seuraankin, niin siis olen aivan häkeltynyt siitä niiden suunnittelijoiden osaamisesta ja niiden korujen upeudesta, mitä siellä on. Että ehkä peräänkuulutan vähän kuluttajakin vastuuta sitten siitä, että voi ottaa vähän selvää ja googlata ja käyttää suoraan meitä niin kuin kotimaisia koruntekijöitä, eli ottaa suoraa yhteyttä meihin. Että ymmärrän kyllä, että siellä verkossa klikkailu on paljon helpompaa, mutta siinä on ne omat riskinsä sitten tietysti. Niin, ja useinhan se
korun teettäminen esimerkiksi nähdään kauhean vaivalloiseksi, tai luullaan, että se on hirveän arvokasta, ja teidän pienten toimijoiden luokse, kun marssii tai ottaa puhelinta kästiin, niin se löytyy kyllä vähän muitakin vaihtoehtoja kuin että tarvitsisi hirveästi sitä lompakkoa sitten avata. Kyllä löytyy siis todellakin jokaiselle, että kyllä useasti kun tullaan tilaamaan koruun, niin kyllä mä usein kysyn, että mikä on sun budjetti, että jos se on 50, niin tehdään 50. Jos se on 2000, niin tehdään sitten sillä, että vaihtoehtoja löytyy kyllä. Ja sitten se, että vieläkin näkee niitä, että asiakas tulee liikkeeseen ja voi kun tämä olisi ihana, mutta kun tämä on väärän värinen tämä kivi vaikka tai jotain, että me ei oikein Suomessa vielä uskalleta niin kuin pyytää tai vaatia. Että no ei vaatimisesta kysymys, se on ehkä pyytämisestä, että tilaisin tämän, mutta eri värisellä kivellä, niin kyllä se järjestyy. Et pitää kehdata. Kyllä. Lähdetään tekemään yhteenvetoa keskustelusta. Mitä meidän nyt pitäisi sitten tehdä, jotta me päästäisiin siirtymään sinne kestävämmän kimalluksen suuntaan? Minkälaisia konkreettisia tekoja, kehen te haluaisitte nyt vedota ja mitä te toivoisitte tapahtuvan? Ja otetaan oikein napakka kierros. Onko meillä vapaaehtoinen aloittaja vai aloitetaanko täältä Juusosta? No, mä voin olla vapaaehtoinen. Pakotettu vapaaehtoinen. Joo. Mä haluaisin nyt vierittää vastuuta tuonne palveluntarjoajille, jotka mahdollistaa nämä valeverkkokaupat. Eli verkkokauppa-alustat, maksupalvelun tarjoajat, pankit, joita nämä tarvii tämän toiminnan pyörittämiseen. Eli nämä pystytään pysäyttämään alkulähteillensä, jos vaan halutaan. Ja sosiaalisen median alustoille myös sitä vastuuta, että siellähän nämä valeverkkokaupat ja huijaukset sitä näkyvyyttä saa tuolla Facebookin alustoilla muun muassa. Emilia, napakasti, kehen vetoat ja mitä pitäisi tapahtua? No ehkä ihan kaikkiin, että sekä kuluttajiin että alan toimijoihin, että sitten viranomaisiin ja meihin juristeihin, että tunnetaan ne oikeudet ja sitten myös osataan tarvittaessa hyödyntää niitä, niin sellainen vinkki. Pirjo, ole hyvä. No mä haluaisin yrittäjille sanoa, että ei kannata liikaa pelästyä, kun Tukes ottaa yhteyttä. Jos on jotain löytynytkin sieltä markkinoilta, niin yleensä nämä tilanteet pystytään aina korjaamaan ja tietoa on saatavilla lisää. Ja tässä haluaisin markkinoida Tukesin vasta avattua Tukes Campus-sivustoa, mikä on suunnattu yrittäjille nimenomaan. Sinne on tehty materiaalia uusille yrittäjille. Siellä on muun muassa käsityöyrittäjille oma osionsa, josta voi sitten selvittää, että mitkä ne lainsäädännön vaatimukset on ja yrittäjien velvollisuudet. Että suosittelen sitä. Marille jää nyt tähän viimeinen vetoomus. Mihin haluaisit nyt sitten tai kehen haluaisit vedota ja mitä sä toivoisit, että nyt tapahtuisi? No toki siis vetoon kuluttajiin, että ottakaa selvää asioista ja tulkaa suoraan meidän koruntekijöiden puheille, että saa sit varmasti semmoisen korun, mikä kestää aikaa ja josta on iloa eteenpäin. Mutta käytän nyt tilaisuuden hyväkseni myös siinä, että nyt on monet paikkakunnat on tehnyt tämmöisiä päätöksiä, että ei anneta enää esinelahjoja, esimerkiksi niin kuin kaupunkien työntekijöille, vaan ne on aina näitä e-passeja, isot yritykset samoin, että e-passin rinnalle voisi myös miettiä, että voisiko se kaupunki vaikka sitten arvostaa tätä omaa designia ja omaa muotoilua ja hankkia niitä lahjoja meiltä yrittäjiltä. Loistava vinkki. Meidän keskustelu alkaa olemaan tässä tähän loppuun. Onkin hyvä vielä kannustaa kaikkia löytämään tämä kotimaisen korun kestävä kauneus tuolta Jury Finlandin uudelta sivustolta, mistä Mari jo mainitsikin, koska siellä nyt on yhdessä paikassa ne kotimaiset korut, korun tekijät, alan palvelut ja tapahtumat ja tietous. Suuret kiitokset kaikille keskustelijoille. Annetaanhan uploadit täältä Juuso Paulasuo, Mari Syreen, Pirjo Säle ja Emilia Hodge. Ja minun nimeni oli Johanna Lundan ja kiitän teitä kaikkia siitä, että olitte mukana seuraamassa tätä keskustelua. Tavataanhan tulevaisuudessakin kotimaisten korujen parissa. Oikein mukavaa päivänjatkoa tänne Poriin.